Suomalais-ugrilaisten kansojen 6. maailmankongressi käynnistyi tukalissa tunnelmissa Unkarissa syyskuussa. Avajaissa puhunut Venäjän kulttuuriministeri Vladimir Medinski ei säästellyt sanojaan arvioidessaan suomalais-ugrilaisten kansojen asemaa. Kansojen keskinäinen yhteys on venäläisministerin mukaan keinotekoinen. Liike on synnytetty yksinomaan Venäjän sisäisiin asioihin sekaantumiseksi ja venäläisten kulttuurisen yhtenäisyyden romuttamiseksi. Mä todella en niin kuin ensin uskonut korviin. Se oli yllättävää ja ainakin minulla se oli täynnä järkyttäviä yksityiskohtia. Mitään voin kulttuuriministeri näin puhutella tätä yleisöä, koska siinähän oli tietysti myös Suomen presidentti, tasavallan presidentti oli läsnä ja myöskin Viron puolesta ja Unkarin puolesta. Eli kyllä se korkeatason edustus oli myöskin korkeampaa ei oikeastaan voisi olla. Erityisen kriittisesti venäläisministeri puhui Suomesta. Hän tyrmäsi Suomen kulttuurirahaston tukemat kielipesähankkeet Karjalassa. Suomen sukuisten kielten elvyttäminen on ministerin mielestä turhaa pakottamista. Siinä ihan selkeästi sitten ilmoitettiin, että se ei käy päinsä, että suomalaiset tuovat tällaista Venäjällä. Tuntui siltä, että se halutaan panna niin kuin Suomea halvalla. Osansa ryöpytyksestä saivat myös suomen kielen ja kulttuurin merkkihenkilöt. Tutkimusmatkailijat Kastreenista, Sjögreenistä alkaen, kaikki ovat oikeastaan venäläisiä, kun ovathan ne Venäjän alamaisia. Ja suomalais-ugrilaiset kansat, näin päättyy se puhe, ovat oikeastaan venäläisiä. Eduskunnan puhemies saapui kongressiin vasta Medinskin puheen päätyttyä. Heinäluoman mukaan ryöpytyksestä on turha närkästyä. Siinä oli erilaisia käsityksiä siitä, mitä meillä on totuttu ajattelemaan, mutta ei siinä suomalaisia arvosteltu. Tähän päivään kuuluu tämä, että mielipiteitä sanotaan vähän kärjekkäämmin ja voimakkaammin kuin mitä joskus takavuosikymmeninä on ollut. 4 vuotta sitten Hanti Mansiassa järjestetyssä sukukansakongressissa silmätikuksi joutui Viro. Presidentti Ilves poistui salista kesken venäläispuheen. Suomen presidentti Niinistö ei toiminut samoin. Meillä on ollut pyrkimyksenä se, että me pyrimme ratkomaan ongelmia, emme luomaan niitä ja sitten kuuntelemaan ja sitten kertomaan oman käsityksemme. Kongressiyleisössä Medinskin puhetta kuunteli myös ylijohtaja sukukansaohjelmaa rahoittavasta Suomen opetus- ja kulttuuriministeriöstä. Ylijohtaja ei kuullut puheessa aihetta arvosteluun. Hän käsitteli aika paljon autonomia-ajan tapahtumia ja silloinhan Suomi oli osa Venäjää. Ja siltä kannalta katsottuna tietenkin silloin Suomessa eläneet ihmiset ovat olleet osa Venäjää. Sukukansaohjelmaa koordinoivan M.A. Kastreenin seuran toimistolla Venäjän nykymenoon ei suhtauduta yhtä tyynesti. Tämän vuoden aikana monella saralla Venäjä on tiukentanut otettaan ja emme osaa sanoa vielä, minkälaiseksi tämä sukukansaohjelma muodostuu tulevaisuudessa. Huolta lisää viime viikolla voimaan astunut laki yhteistyöstä ulkomaisten kansalaisjärjestöjen kanssa. Uusi laki, joka luokittelee sitten poliittista toimintaa harrastavaa kansalaisjärjestöä kyllä ihan ulkomaiseksi agentiksi. Meillähän todella siis ei ollut koskaan kysymys poliittisesta toiminnasta, vaan ihan tämä äidinkielen ja kulttuuriperinnön säilyttäminen, kehittäminen on ollut tavoitteena. Venäjän kulttuuriministeri siirtyi suomalais-ugrilaisten kansojen keskuudesta suoraan äärinationalistisen konservatiivisten patriottien kerhon perustamiskokoukseen. Näytimme kerhon perustajajäsenten nimilistaa venäläisen geopolitiikan asiantuntijalle. Kaikki on tällaisia ihan tuttuja nimiä, jotka on pitkään olleet mukana kyllä tämmöisessä liikkeessä, jota voidaan kuvalla hyvinkin nationalistiseksi Venäjällä. Aleksandr Dugin, jota pidetään johtavana euroasialaisuuden tai uuseuroasialaisuuden edustajana Venäjältä. Ja Prohanov samalla lailla myöskin ollut mukana nationalistisessa liikkeessä hyvin pitkään. Samoin tämä kenraali Ivashov esimerkiksi, samoin tämä toimittaja Mihail Leontjev ajetaan ihan tämmöistä Venäjän laajentumispyrkimystä. Eli että kaikki koko entisen Neuvostoliiton alue plus Itä-Blokin maat pitäisi saada tällaisen yhteisen imperiumin alle. Entä Suomi? Niin, no tämähän onkin mielenkiintoinen kysymys, että
totta kai niin kuin suomalais-ukrainalaiset kansat nähdään niin kuin yhtenä ytimenä myöskin tässä eurasialaisessa kansassa. Venäläisten tiedotusvälineiden mukaan kerhon perustamiskokoukseen osallistui myös Venäjän presidentin hallintoa. Pidätkö uskottavana sitä, että Kremli on tässä jotenkin mukana tässä hankkeessa? Sanon, että se on täysin mahdollista. Kyllähän Venäjän vallanpitäjät varmasti haluavat olla kuulolla ensinnäkin, että mitä on tapahtumassa. Kulttuuriministeri Vladimir Medinskin puhe on jatkumoa muille Venäjän hallinnon viime kuukausina Suomeen kohdistamille ärähdyksille. Tuntuu, että puheet ainakin ovat koventuneet. Miten meidän suomalaisten pitäisi yleisesti suhtautua tähän? Kannattaa ottaa aika rauhallisesti, eli ei kannata jokaisesta puheenvuorosta lähteä sitä lähtökohdasta, että se kuvaa kaikkien venäläisten käsityksiä.